Kokoomus nuoret ovat perinteisesti hurauttaneet puolueen johdosta oikealta ohi. Täällä kokoomus nuoret haastavat emopuoluetta muun muassa yritysveroihin ja kuntauudistukseen liittyvillä aloitteilla. Nuoret katsovat, että yhteisövero pitäisi poistaa yrityksiltä kokonaan ja että julkisesta sektorista pitäisi leikata peräti kolmannes pois. Moni nuori sanoo suoraan, että puolueen pitäisi kääntää kurssiaan selvästi oikeistolaisemmaksi. Kokoomusnuorten puheenjohtaja Antti Häkkänen avasi puoluekokouksensa torstai-iltana Rovaniemen golfkentällä. Täällä on Lapin kokoomuksen järjestämä tämmöinen tervetuliaiskisa kaikille kokoomuslaisille eri puolta Suomea. Ja näyttää, että homma sujuu aika hyvin siellä. Porukka metsikössä mättää palloa menemään. Vähän oikealle mennä. Myös Häkkäsen poliittinen linja kaartaa oikealle. Tämänkin vuoden puoluekokouksessa nuoret haastavat emopuoluetta aloitteillaan. Sukupuolikiintiöt pitäisi poistaa ja ruotsin kielen opiskelu pitäisi tehdä vapaaehtoiseksi. Yritysveroon liittyvä kampanja on otsikoitu Siirrä yrityksesi Viroon. Sillä on tietysti tarkoitus herättää ihmisiä ajattelemaan, että mitä meidän täällä Suomessa pitäisi tehdä. Virossa on huomattavasti vapaampi talous ja ehkä niin kuin kepeämpi verotus verrattuna tähän Suomen malliin. Vaasalainen Koski on jo ennen puoluekokousta suominnut kokoomusta kolumnissaan, todeten, että puolueessa ei ole edes rippeitä porvarillisista juurista. Eli oikeistolaisempaa politiikkaa. Se on tietysti mun henkilökohtainen toiveeni. Keskiössä on yrittäjyyden edistäminen. Nuoret ehdottavat, että yhteisövero poistettaisiin yrityksiltä kokonaan ja vastattaisiin näin kilpailuun yrityksistä. Veronkevennysten vastapainoksi nuoret ehdottavat myös rajuja leikkauksia. Julkisen sektorin kustannuksista pitäisi karsia kolmannes. Ja me ollaan haluttu herättää keskustelu siitä, että tämmöinen velkaralli ei voi jatkua. Se on nuoren sukupolven eväiden syömistä. Se on meidän oksan sahaamista. Ja jos poliittiset nuorisojärjestöt ei siihen puutu, niin siihen ei varmasti puutu kukaan. Kuntauudistusta on viety läpi hallinto- ja kuntaministeri Henna Virkkusen johdolla ja hänkään ei säästy kritiikiltä. Kokoomusnuorten mielestä myös kuntauudistus olisi pitänyt aloittaa karsimalla menoja. Me halutaan tässä edetä eri järjestyksessä. Nimenomaan sen takia, että me ei betonoida nyt liian isoa julkisen sektorin kokoa tiettyihin isoihin rakenteisiin ja tajuta vasta 10 vuoden päästä, että meillä on edelleen liikaa vaikka tehtäviä. Me ei ole oikeasti kiinnitetty niihin oikeisiin asioihin huomiota, eli sääntelyn purkamiseen, kilpailumekanismien tuomiseen sinne kuntakentälle, millä saadaan tehokkuutta aikaiseksi. Oikealta ohityyppiset ehdotukset ovat jo perinne. Häkkänen jakaa suuren osan edellisen puheenjohtajan Ville Rydmanin linjauksista. Esimerkiksi nykymuotoinen kehitysapu pitäisi lopettaa. Toisaalta tuleva juristi tuntuu tietävän paikkansa ja ehdotustensa luonteen. Näettekö realistisena, että yhteisövero poistuisi tällaisessa hallituspohjassa, missä kokoomus nyt on? No eipä se ehkä realismia ole, mutta pitää sitä varmaan unelmia olla nuorella miehellä. Mutta pikkuhiljaa. Pitää olla suunta, suunnan pitää olla tämä ja meidän pitää herättää keskustelua tästä, että tähän suuntaan pitää mennä. Ja mä todellakin toivon, että kokoomuksen enemmistö on tämän kannalla. Nyt kenttäväestä ja tämmöistä palautetta tähän suuntaan tullut jo.